ja keihäskilpailun kanssa samanaikaisesti juoksuna on tapahtunut. Pyssy pomahti sen merkiksi, että miehet 800 metriä vauhdissa. Mukana on tänään Lisinnan liittomiehistä Johannes Holander, Aarne Paukke, Lisinnan liittomiehet, Kiri Juntunen, Lisinnan liittomiehet sekä Karin Pouhjalle, Lisinnan liittomiehet. Nuoria juoksijoita on mukana myös Antti Juvonen Oulun Turista. Metriä raaka laji, kaksi kierrosta Raatin stadionilta. Raatin tuulista stadionia ympäri. Ensimmäinen kierros täyttyy hetki kuluttua. Minä liittomiehen värit kärjessä, Kari Poutiainen sekä Johannes Helander on erottunut muista porukasta yli puolen välin nollaan. Johannes Helander kärjessä, kun 200 metriä matkaa maaliin. Epieroa hetkeltä Kari Poutiaiseen. Johannes Helander kaartaa kärjessä näin loppusuoralle. Ja sitten ei muuta kuin kättä yhteen. Tuo viimeinen 100 metriä on raastava pitkä, varsinkin näin tuulisella kelillä. Hieno loppukirja kehittelee Johannes ja ottaa ylivoimaisen voiton miesten 800 metrillä. Toiseksi Kari Poutiainen. Ja näyttäisi siltä, että rivintaa menee kolmas voitto. Kiri Juntunen kolmantena maalissa.